Minun nimeni on Pirjo Välimäki ja olen muuttanut Södertäljen 42 vuotta sitten. Hyvin onnellinen ruotsin suomalainen. Yksi yli muiden on minulla presidenttiehdokkaana Pekka Haavisto. Ja Pekan kasvot tuli minulle hyvin miellyttävästi esiin, kun hänen haastatteluaan pidettiin presidentin vaali 2012 ja hänelle tehtiin kysymyksiä siinä. Ja pelkästään se, kun hän käveli ja istui ja odotti, että häneltä alkaa haastattelu, niin näin hänen kasvoistaan, että hän oli valmistautunut varmasti, mitä hän tulee kertomaan ja sanomaan. Ja hänen arvot ovat erittäin hienot. Hän on osaava ihminen ja hän kertoo kaikista asioista hyvin suorasti. Ja hänen yksityiselämäähän oli siinä televisiossa mainittu ja kysymys tehty, ja kysyttiin hänen puolisostaan, mutta hän taas hyvällä vastauskyvyllään vastasi, että tässähän valitaan Suomen presidenttiä eikä puolisoa. Varmasti maaläheinen ihminen ja ihmisläheinen, koska hän sanoikin juuri, että meidän täytyy ajatella, että Suomi on pieni maa, mutta meillä on muitakin maita. Ja meidän täytyy aina ajatella, että me ollaan kansainvälisiä. Ja toivon mukaan hän olisi Suomessa presidenttinä. Pekka Haavisto, toivottavasti tavataan Södertäljessä. Olet tervetullut tänne meidän Finlandia-seuralle ja samalla myös haastatteluun Finlandian radiossa, meidän omaan paikallisradioon, joka on toiminut vuodesta 1985.